lelut, syntymäpäivälahja. Nyt siihen on enää 2 tuntia, äänähti räsynukke Pino. Voi ei, huokaisivat muut leikkikalut. Vain 2 tuntia. Mistä te puhutte, kysyi puhelin Pronto. Hän oli vähän huonokuuloinen ja hänelle piti aina kertoa kaikki 2. Vain 2 tuntia siihen, että pikkupoika tulee takaisin päiväkodista, selitti Halityyny hänelle. Ai niinkö pian, huokaisi Pronto. Vain 2 tuntia. Älkää nyt höpöttäkö siinä. Eihän se mikään maailmanloppu ole. Pikkupojallahan on vain synttärit, sanoi Jumping Jack. Tule nyt, Rullis, lähdetään ajelulle. Ei huvita, vastasi Rullalauta. Mikä on hullusti, kysyi Pronto taas. Rullis ei halua ajella Jumping Jackin kanssa, sanoi Halityyny. No, sanoi Pronto. Entäs sitten, Pino? Leikkisit nyt ainakin sinä minun kanssani. Anna minun olla, vastasi Pino. Mikä ilonpilaaja sinä oletkaan? Et kai taida päästä yli siitä, että aikasi lempileluna on ohi. Hihihi, kiusasi Jumping Jack. Game over, piipitti Game Boy Charlie Chip. Mitä se tarkoittaa, kysyi Pronto. Game over tarkoittaa leikin loppua, selitti Halityyny. Charlie Chip on kerrankin oikeassa, koska Pinon peli on tosiaan pelattu. Hänet heitetään pian ulos. Anna hänen olla. Kaikkien tilanne tulee muuttumaan tämän päivän jälkeen, ei vain Pinon. En ymmärrä. Miten niin? Muuttumaan? Pikkupojallahan on syntymäpäivät, ja hän saa takuulla uusia leluja, selitti Pehmo hänelle kärsivällisesti. Niin, ja pikkupoika leikkii varmaan vain uusien lelujensa kanssa ja antaa meidän kerätä pölyä, pelkäsi Rullis. Ei se ole lainkaan varmaa. Ehkä hän saa jotain ihan muuta, uudet kengät tai parit housut tai jotain muuta käytännöllistä. Puhelin ajatteli ääneen. Pötyä, sellaisia lahjoja hän saa tädiltään, hän on niin tylsä. Vanhemmat antavat hänelle varmasti leluja, väitti Jumping Jack. Mutta miksi ihmeessä? Eihän hän tarvitse uusia leikkikaluja, hänellähän on meidät, sanoivat palikat. Nimenomaan, ja ennen kaikkea hänellä on minut, sanoi Pino. Minä näen tämän siis siten, etten usko hänen pitävän niistä uusista leluista yhtä paljon kuin minusta. Hänhän ei pysty nukkumaankaan ilman minua, sanoi Pino. Hihi, niinpä sinä luulet. Hän ei halua sinua pois silmistään ja hänen äitinsä haluaa käyttää tilaisuutta hyväkseen ja heittää sinut pois. Olet likainen ja epähygieeninen, hän sanoo. Game over. Game over. Silloin ovikello soi. Hän tulee jo, kuiskasi Pino. Pikkupoika ei tullut lainkaan lastenhuoneeseen. Hän juoksi suoraan olohuoneeseen, jossa syntymäpäiväpöytä oli katettuna ja jossa lahjat olivat. Varovasti leikkikalutkin hiipivät olohuoneeseen. Voi ei, ne huokasivat. Ei noi kaikki lahjat voi olla vain vaatteita. Tuo suuri paketti, jonka ympärillä on naru, näyttää ehdottomasti lelulta. Ja kun pikkupoika avasi laatikon, sieltä tuli todellakin uusi vauvanukke. Miten ruma tuo olio onkaan? Hyi, huusi Rullis. Tuosta nukesta hän ei takuulla pidä, sanoi Pino iloisena ja huokaisi helpotuksesta. Sitä emme voi tietää, mutta tiedän, että olento näyttää siltä, että se tulee käymään hermoillemme, ennakoi Halityyny. Pronto oli venyttänyt luurinsa ulos, jotta varmasti kuulisi kaiken. Käymään hermoille? Tarkoitatko vielä enemmän kuin Jumping Jack? Hän kysyi pelokkaasti. Uusi leikkikalu alkoi heti karjua, niin kovaan ääneen, että se oli liikaa jopa Jumping Jackille.
Hän piiloutui laatikkoonsa. Kun poika meni syömään kaakaota ja kakkuja, leikkikalut palasivat lastenhuoneeseen. Väärä hälytys, sanoi Charlie Chip. se pieni hirviö ei voi uhata meitä. Hänen ystävänsä nyökkäsivät helpottuneina ja ensimmäistä kertaa sinä päivänä he tulivat hyvälle tuulelle ja alkoivat leikkiä. Pino auttoi rakennuspalikoita muuttumaan upeaksi torniksi. Kun he olivat valmiit, uusi leikkikalu tuli lastenhuoneeseen. Nimeni on Pamperi, kuka teistä on Pino? Se kirkui inhottavalla vauvan äänellään. Kaikki katsoivat Pinoa. No, sinä! Roolisi lempileluna on ohi, sillä pikkupojalla ei ole tästä lähtien aikaa muille kuin minulle. Pamperi alkoi karjua. Suutukkoon, Jumping Jack keskeytti hänet. Game over. Game over. Huusi Charlie Chip. Game over, hei, nauroi Pamperi. Olen vasta alkanut. Ja sitten hän kaatoi torni. Au, au, valittivat rakennuspalikat. Se tyhmä nukke hajoitti tornini, ulvoi Pino. Oi ei, kyllä se korjataan, huokasi Pehmo. Rullis alkoi antaa kovaa sanaa. Ellet heti lakkaa kiusaamasta meitä, niin... Olen vauva ja vauvat saavat tehdä kaikkea. Odotas niin näet. Silloin pikkupoika tuli lastenhuoneeseen, sillä jopa syntymäpäivänä tulee nukkumaan menoaika jossain vaiheessa eteen. Hän kuuli uuden lelunsa itkevän ja otti sen heti käsivarsilleen. No, mitä sanoin? Nauroi Pamperi voiton riemuisesti Pinolle. Jos olisin sinä, lähtisin vapaaehtoisesti ennen kuin sinut heitetään ulos. Ja vilkaisemattakaan Pinoon entiseen lempinukkeensa, pikkupoika otti Pamperin mukaansa sään. Pino itkeskeli hiljaa. Hän ei edes katso minuun. Yleensä nukun hänen vieressään joka yö, mutta nyt... Hän itki. Hänen ystävänsä paloivat halusta itkeä hänen kanssaan, mutta Pehmo oli sitä mieltä, että oli parempi lohuttaa. Minulla on idea, huusi Charlie Chip. Voimme lukea pelisäännöistäni, miten vihollinen kukistetaan. Ei me siihen mitään pelisääntöä tarvita, sanoivat palikat. Hyökkäämme kaikki hänen päälleen. Yhtä aikaa. Ja ellei se auta, ajan hänen ylitseen, lisäsi Rullis. Voisin repiä sen kappaleiksi vieterilläni, nauroi Jumping Jack innoissaan. Voimme myös kuristaa sen puhelimen johtooni. Lakatkaa nyt, Pehmo moitti. Oletteko ihan järjiltänne? Ei me jutellaan Pamperin kanssa huomenna aamulla. Kyllä hänen täytyy ymmärtää järkipuhetta. Mikä sääli, sanoi Jumping Jack. Pino ei myöskään ollut täysin vakuuttunut. Hänen kyyneleensä valuivat yhä. Kaikki se lohduttaminen teki lelut väsyneiksi ja pikkuhiljaa kaikki olivat unten mailla. Paitsi Pino. Hän tunsi itsensä hylätyksi. Vauva on oikeassa. Kukaan ei enää pidä minusta. Olen vain tiellä. Kaikki toivovat takulla, että lähden pois. Pino päätti, että hän juoksee tiehensä eikä tule enää ikinä takaisin. Hän pakkasi säkkinsä ja kapusi ulos ikkunasta. Ulkona oli pilkko pimeää. Kaikki nukkuivat. Pino oli aivan yksin kadulla. Nyt muut saavat nähdä, tulevatko toimeen ilman minua. Ja pikkupoika myös, kun kerran haluaa nukkua sen hirveän olennon kanssa. Se ulvonta käy takuulla pian hänen hermoilleen. Mutta entä kun hän ei saakaan nukuttua tai pelkää pimeässä? Ei olekaan enää Pinoa. Ei ole, ei. Ajatuksissaan ja puhuessaan itselleen rohkeutta, hän ei enää huomannut, mihin oli menossa. Hän joutui syvemmälle ja syvemmälle kaupunkiin. Au! Ei ollut nätisti tehty jättää banaaninkuorta maahan. Katsos, Mumph, kikatti Mumph. Tuo on toden totta tullut oikeaan paikkaan. Tuon olisi pitänyt jo joutua jompaan kumpaan meistä. Atetaanko se kiinni, kysyi Mumph. Pino tuijotti kauhuissaan. Antakaa minun olla, en ole tehnyt teille mitään.
Katulyhty taipui uteliaana eteenpäin nähdäkseen, mitä tapahtui. Onko se sun vai mun? Kysyi Mampf veljeltään. Haluaisin sen kyllä oikein mielelläni, mutta saan ottaa vain kierrätystavaraa. Ja tuo ei takuulla ole enää käyttökelpoinen. Se on sun, rakas siskoseni, sanoi Mumpf ystävällisesti. Tule sitten, pikkukaveri, alas jätteisiin ja ulos polttouuniin, nauroi Mampf. Älä leiki vaikeasti tavoiteltavaa. Meidän sisässä on tosi mukavaa, houkutteli Mumpf. Ja tuoksuu niin ihanalta. Pino oli kauhusta aivan jäykkänä, kun hän kuuli, mitä roskalaatikot sanoivat. Ja nyt lähestyivät myös rotat, miettiessään haluaisivatko hänet palasiksi saman tien vai pilaillako ensin hänen kustannuksellaan. Katulyhty tunsi myötätuntoa Pinoraukkaa kohtaan. Nopeasti, pikkuystävä, häivy ennen kuin rotat upottavat hampaansa sinuun, hän huusi. Pino ravisti kauhun harteiltaan, pisti juoksuksi ja juoksikin niin nopeasti kuin pystyi. Pelkästä pelosta hän oli unohtanut säkkinsä. Taakseen katsomatta hän juoksi, kunnes hänen jalkansa eivät enää kannattaneet häntä. Oi ei, mihin olen mahtanut nyt tulla? Hän nyyhkytti ja katsoi ympärilleen. He olivat siis oikeassa. Kuulun kuitenkin kaatopaikalle. Pino oli peloissaan, ja koska hänen säkkinsä oli hävinnyt, hänellä ei ollut syötävää eikä juotavaa, ja hänen vatsansa kurisi yhä äänekkäämmin. Se teki tilanteen vain pahemmaksi. Haluan kotiin, haluan takaisin Pehmon ja Pronton ja Rulliksen ja Charlie Chipsin ja Jumping Jackin luo. Hän asettui epäröiden vanhalle kuluneelle sohvalle. Olisinpa jäänyt kotiin, vaikkei pikkupoika enää pitäisikään minusta kuten aiemmin, mutta muut pitävät ehkä vielä minusta. Ja vähitellen hän itki itsensä uneen. Seuraavana aamuna lelut hieroivat väsyneinä silmiään. Epätavallinen ääni herätti heidät. No niin, pikkupojalla oli eilen ollut syntymäpäivät ja he olivat saaneet seuraansa uuden lelun. Sitä ei voinut olla kuulematta. Etkö edes aikaisin aamulla voi pitää suutasi kiinni, sanoi Rullis. Ette ole tainneet vieläkään tajuta. Vauvat saavat itkeä silloin, kun huvittaa, nauroi Pampperi. Sinä et itke, sinä karjut, valitti Pronto. Herätit jopa minut ja minä olen todistettavasti huonokuuloinen. Sinulla on vielä paljon opittavaa, Pampperi, totesi Pehmo. Olet nyt yksi meistä ja halusimme tai emme, meidän kaikkien on otettava toisemme huomioon. Ei mun tarvitse ottaa ketään huomioon. Jos valitan sille pikkupojalle, hän heittää teidät kaikki menemään, sanoi Pampperi. Lelut marisivat. Missä Pino on? Kaikki katsoivat etsien ympärilleen. Jos minulla menee tosi huonosti, lukitsen itseni laatikkoon ja laitan kannen kiinni. Ja koska Pinolla ei ole laatikkoa, hän on varmaan sängyn alla. Rullis surffasi sängyn alle. Ei hän ole täällä. Hei, onko Pino teidän laatikossa? Kysyi Jumping Jack rakennuspalikoilta. Ei hän ole täälläkään, ne vastasivat. Hänen säkkinsä on poissa, sanoi Charlie Chip kauhuissaan. Voi ei, luulen, että hän on karannut. Sopii mulle tosi hyvin. Sen itku nimittäin häiritsi mua koko pitkän yön. Ja sen sanot sinä, sanoi Pronto. Hänellähän ei ole lämpimiä vaatteita päällään. Hän vilustuu. Eikä hän sitä paitsi tunne ketään siellä, sanoi Pehmo huolissaan. Ota rauhallisesti. Ehkä hän on vain piilossa, jotta me emme olisi huolissamme. Odotetaan vielä vähän aikaa. Mutta odottaminen oli vaikeampaa kuin lelut olivat kuvitelleet. Sitä paitsi Pampperi oli alkanut käydä heidän hermoilleen. 6 lelua, kaikki tyhmiä, Pino juoksi pois ja 5 jälkeen jäi. 5 lelua, kaikki tyhmiä, Pino juoksi pois. Nyt pää kiinni senkin pikku paholainen, määräsi Pehmo kiukkuisena ja halityyny suuttui harvo. Nyt saa riittää, sanoi Rullis lopulta. En kestä vain istua ja odottaa. Nyt lähden ulos etsimään Pinoa. Niin, olet oikeassa. Meidän on etsittävä häntä, myönsivät toiset hänelle. Hei Charlie Chip, sinä kun tiedät jotain etsinnöistä ja seikkailusta ja sellaisesta, niin saat ottaa ohjat käsisi. Charlie Chip oli imarreltu. Nyt hän viimeinkin voisi näyttää, mihin pystyi.
Mielelläni, hän sanoi innoissaan. tunnen kaikki ansat, joihin voimme törmätä. Ja kaikki keinot, joilla me voimme pelastautua vaarallisista tilanteista. Charlie Chip laittoi itsensä käyntiin. Okei, sanoi Pehmo. Lähtekää sitten. Minä jään tänne, jos Pino kuitenkin ilmestyisi. Mutta Pronto lähtee mukaanne. Niin pysymme koko ajan yhteydessä toisiimme. Minä lähden myös mukaan. Olen nimittäin ainut, joka voi pelottaa ne rikolliset, jotka ovat vanginneet Pinon. Vanginneet? Kuka on vanginnut Pinon? Kysyivät palikat ihmeissään. Se voi olla. Ei sitä koskaan tiedä, sanoi Jumping Jack. Entä mä sitten? Kysyi Pamperi. Sinä jäät tänne, huusivat kaikki yhteen ääneen. Emme tarvitse sinun huutamistasi. Sinähän olit vain hyvilläsi siitä, että Pino on kadonnut. Niinhän sen sanoit. Mutta sitten olen ihan yksin eikä ole ketään leikkikaveria, valitti Pamperi. Niin, ei ketään kiusattavaa tarkoitit kai. Ehei, sinä jäät tänne, päätti Rullis. Pamperi alkoi kirkua. Mutta lelut eivät olleet huomaavinaankaan sitä. Halityyny johti ystävänsä pääovelle. Istukaa kyytiin, käski Rullis. Pronto, Charlie Chip ja Jumping Jack asettuivat kyytiin. Olkaa varovaisia, huusi Pehmo heidän peränsä, kun he olivat lähteneet rullaamaan. Ei jälkeäkään, sanoi Rullis. Mistä alamme etsimään? Jos on karkumatkalla, niin juoksee aina suoraan eteenpäin, väitti Charlie Chip. Meidän on siis tehtävä se sama. Pian he tulivat roskalaatikoille. Tietävätköhän he jotain, kysyi Jumping Jack muilta. Minun peleissäni on aina kyseltävä, jotta pääsee eteenpäin, sanoi Charlie Chip. Meidän on kokeiltava kaikkia johtolankoja. No kysytään sitten niiltä, sanoi Rullis ja rullasi roskalaatikoille. Hei te kaksi, oletteko nähneet Pinoa? Ja kuka sitten on Pino? Kysyi Mumph. Se on sellainen vanha, kulunut räsynukke. Onko sillä raidallinen tonttulakki päässään? Kysyi Mumph. On, juuri niin, huusivat lelut kiihtyneinä. Pino, sen nimi on Pino, nauravat roskikset. Olemme löytäneet hänet. Siitä saa 867 pistettä, sanoi Charlie Chip iloisesti. Ajattele, ne tosiaan etsii sitä. Lakkaa nyt ja kerro meille, mihin hän meni, komensi Jumping Jack, joka oli tulossa kärsimättömäksi, mutta roskakorit vain nauroivat. Kun ne kerran alkaa, niin menee kauan ennen kuin ne lopettaa, nauroi Rotta, joka oli tarkkaillut koko juttua. Tiedätkö sinä mahdollisesti, mihin Pino meni, kysyi Rullis. Ei hajuakaan, sanoi Rotta. Ei tosiaan hajuakaan, se juoksi täältä pois. Lelut katsoivat neuvottomina toisiaan. Mitäs nyt? Kysyi Pronto. Meidän on kokeiltava kaikkia mahdollisuuksia. Se tarkoittaa, että meidän on ajeltava vasemmalta oikealle ja suoraan eteenpäin. No sitten mennään ensin oikealle, päätti Rullis. Lelut ajoivat oikealle, mutta eivät löytäneet Pinoa. Sitten ne ajoivat vasemmalle. Ei Pinoa. Ja sitten suoraan eteenpäin. Ja sillä aikaa kun lelut etsivät etsimistään ja väsyivät väsymistään, Pino alkoi heräillä.
Pino hieroi silmiään. Minkä pahan unen näinkään. Näin nimittäin unta, että hei, missä kaikki ovat? Hän katsoi ympärilleen. Hän istui vanhalla sohvalla, joka oli kaatopaikalla. Se ei ollutkaan ollut uni. Se oli ihan totta. Kun hän tajusi sen, pelko palasi häneen. No, mutta mikä surullinen näky se täällä on? Hän yhtäkkiä kuuli sanottavan. Pino katsoi säikähtäneenä ylös. Se on kyllä minun kotini. Ei ole oikein kohteliasta yöpyä täällä kysymättä lupaa. Moitti tonttuukko häntä. Pino alkoi taas itkeä. Niinpä niin. Ei ole mitään syytä itkeä. Ymmärrän hyvin, mitä on tapahtunut. Omistajallasi on varmaan syntymäpäivät ja hän heitti sinut ulos. Etkä tiedä, mihin menisit. Sellaista se on aina. Pino nyökkäsi. No, kerro siitä, niin tulee parempi olo. Usko pois. Nimeni on muuten Michelle. Ja Pino kertoi ystävistään, syntymäpäivästä ja uudesta lelusta. Se ei toden totta ole helppoa, huokaisi Michelle. Ymmärrän sinua. Minunkin omistajani on heittänyt minut pois, mutta nyt olen asettunut tänne kaatopaikalle ja täällä on kivaa. Tule, näytän sinulle paikkoja. Jos haluat olla täällä, voit mieluusti jäädä. Oikeastaan tarvitsen vähän apua. Pino lopetti vähitellen itkeskelyn ja antoi Michelin esitellä paikkaa. Tämä esitteli valtakuntansa ylpeänä. Kurjuudestaan huolimatta paikka oli Pinon mielestä jännittävä. Mutta voisiko täällä asua? Aina? Sitä hän ei hyvällä tahdollaankaan voisi kuvitella. Ehkä se kelpaa sinulle, hän sanoi Michelille. Olet tottunut asumaan vapaana. Mutta entä minä? Jaa, enpä tuota tiedä, sanoi Michelle. No, älä nyt anna pääsipainoa. Ajatellaan nyt, mihin sinut voisi sijoittaa. Kyllä minä jotain keksin, Michelle sanoi rohkaisevasti. Surullisena Pino nojasi vanhaan auton romuun. Sillä aikaa Pinon ystävät olivat tulleet yhä epätoivoisemmiksi. He olivat haravoineet koko alueen, mutta eivät löytäneet Pinoa. Game over. Mitä tuo nyt tarkoitti, kysyi Rullis. Että me hävittiin. Game over. Peli on lopussa. Ohi. Valmis. 0 pistettä. Minä soitan kotiin, sanoi Pronto. Ehkä Pino tosiaankin oli vain piilossa ja Pehmo on löytänyt hänet. Oletteko löytäneet hänet, kysyi Pehmo innokkaasti toisessa päässä. Ei, ja kun kysyt noin, se tarkoittanee, ettei hän myöskään ole siellä. Ei, Pehmo vastasi surullisena. Hän ei ole täällä. Voi niin, sanoi Pronto. Mitä te nyt teette? No meidän on kai peruutettava etsinnät. Alkaa olla pimeä, sanoi Pronto väsyneenä. Halityyny laittoi alistuneena luurin alas. Ei siis ole löytäneet sitä, kysyi Pampperi. Ja nyt ne syyttävät minua. Anna minun olla rauhassa. Lelut nousivat viimeistä kertaa rullalaudalle ja suuntasivat kotiin päin surullisin sydämin. Hallota, huusi eräs rotta heille. Tekos etsitte sitä kummallista riepuiikkaa? Mistä sinä sen tiedät, kysyi Jumping Jack epäluuloisena. Sukulaisilta, ne asuu roskiksilla, sanoi rotta. Ja entäs sitten, kysyi Rullis. Hekään eivät tienneet mitään. Mutta mäpäs tiedän, ja tekin saatte tietää, jos kuuntelette. Lelut näyttivät yllättyneiltä. Teillähän on puhelin mukana, mutta ette kuitenkaan kuule mitään. Olen todistettavasti huonokuuloinen, sanoi Pronto. Rotta on oikeassa, kuulen hänet. Pino,
huusi Jumping Jack täysillä ja innoissaan. Pino! Ellen ole kovin väärässä, joku huusi sinua, sanoi Michelle. Minuako? Kysyi Pino. Ei voi olla totta. Kuka nyt minua huutaisi? Pino! Pino! Huusivat nyt myös Rullis ja Charlie Chip. Pino! Nyt Pinokin kuuli sen. Jumping Jack, Rullis, Charlie Chip. Mitä te täällä teette? Oli kiva, että tulitte. Älä nyt taas ala itkeä, sanoi Michelle liikuttuneena. Rullis hyppäsi ilmaan silkasta ilosta. Kaikki kaatuivat suureen kasaan, mutta ei se mitään haitannut. Asutko nyt täällä? Kysyi Charlie Chip. Täällähän on jännän näköistä, sanoi Jumping Jack, työntäen päänsä ihan ulos saadakseen parhaan käsityksen ympäristöstä. Ei yhtään hassumpaa. Tarkoittaako tuo, että olette sitä mieltä, että minun pitää jäädä tänne? Ettekö haluakaan, että tulen kotiin teidän kanssanne? Totta kai halutaan. Haluatko itse? Kysyi Rullalauta. Jos saan tulla. Selvähän se, sanoi Charlie Chip iloisena. Sen takia me sinua etsimmekin. No mutta entä Pamperi? Kysyi Pronto. Hän saa köniinsä, jos mollaa tai kiusaa Pinoa vielä kerrankin, lupasi Jumping Jack. Niin sitä pitää. Ei teidän tarvitse sellaista kestää, sanoi Michelle. Mutta on sääli, että lähdet, Pino. No ja, kaikilla lapsillahan on syntymäpäiviä, joten ehkä tänne tulee joku toinen hylätty lelu jonain päivänä. Pronto, me olemme tulossa. Löysimme hänet, huusi Pronto luurinsa läpi halityynylle. Mitä? Pärjäile, Pino, sanoi Michelle. Istukaa kyytiin, määräsi Rullis. Pino istahti rullalaudalle, kuten muutkin, ja he ajoivat matkoihinsa. Pehmo odotti heitä jo ulko-ovella. Ilosta säteillen hän halasi Pinoa. Myös Pamperi liittyi varovasti joukkoon. Hei, Pino, se sanoi epänormaalin vaimealla äänellä. Anna Pinon olla rauhassa, karjui Jumping Jack siinä samassa. Tiedättekö mitä, sanoi Pino jalomielisesti ystävilleen. Ei se ole oikeastaan Pamperin vika, jos hän nukkuu pikkupojan vieressä. Minun on vain opittava elämään sen kanssa, että hän pitää muista kuin minusta. Mutta, hän lisäsi ja katsoi vahingon iloisena Pamperiin. Mutta ensi vuonna on jälleen synttärit ja hän saa taas uusia leluja. Odota vain niin näet.